Mä ajattelin tänään jutella vähän lapsista ja oikeastaan siitä, miten mä ajattelen lasten kasvatuksesta. Nimittäin mulla on ehkä kolme asiaa, mitkä mulla tulee mieleen, mitkä mun mielestä kaikkein tärkeimpiä. Ensimmäinen asia on se, että on yhteistä aikaa. Eli esimerkiksi me ollaan nyt täällä lomalla ja tossa oli yksi päivä, me oltiin jo koko päivä touhuttu kaikenlaista ja sitten lapset sanoi, että hei, me halutaan lähteä ulos leikkimään liukureilla tai pulkalla ja näitä mä ajattelin, että en mä jaksaisi millään. Sitten mä ajattelin, no mennään nyt, tästä ollaan lomalla, ei mulla ole mitään muutakaan tekemistä. Ja niin mä lähdin sitten lasten kanssa siihen ulos ja en mä oikeastaan edes tehnyt mitään. Mä vaan seurasin heidän leikkejään, laskin ehkä 1-2 laskua siinä. Mutta pääasiassa vaan seisoin ja katoin ja juttelin ja kommentoin heidän tekemistään noin tunnin verran. Ja ne oli siis aivan fiiliksissä siitä. Eli pelkästään se, että me oltiin vaan yhdessä, vaikka mä en niinkään niinku tehnyt mitään, niin se näytti olevan heille tosi tärkeä. Eli ensimmäinen asia, että viettäkää aikaa yhdessä. Toinen asia on se, että mun mielestä harrastukset on lapsille tosi tosi tärkeitä. Eli jos lapsille ei ole mitään harrastuksia, niin varsinkin niin kuin tänään jo lapset, niin tuntuu, että ne vaan niin kuin menee niihin, siihen pelimaailmaan ja rupee pelailemaan ja tekee tommosia juttuja. Jotenkin se mielikuvitus on niin kuin kadonnut lasten niin kuin siitä leikeistä ja tommoista. Ja nimenomaan ehkä se pelaaminen on isoin syy. Ja se on yksi syy, minkä takia mä tykkään tosi paljon niin kuin harrastuksista ja nimenomaan ehkä urheiluharrastuksista nyt tässä vaiheessa. Että jos on urheiluharrastuksia, niin se niin kuin semmoinen pelaileminen ja semmoinen niin kuin luppuaika jää paljon pienemmäksi. Mutta totta kai urheiluharrastukset antaa myös tosi paljon eväitä tähän maailmaan. Eli urheiluharrastukset kyllä oppii tosi paljon ja sen takia mä tykkään, että mun lapsilla on urheiluharrastuksia. Ja mä puhun harrastuksista, enkä harrastuksesta. Koska mun mielestä on hyvä, että harrastukset on monipuolisia. Eli että sulla on muutamia harrastuksia. Mä en suosittele sitä, että joka päivä on jotkut treenit, koska sitten sekin voi käydä raskaaksi ja se voi olla oikeasti lapselle liian raskasta, mutta niinku, että olisi vaikka muutama harrastus. Meidän lapset esimerkiksi näin talvisin niin harrastaa. Tällä hetkellä on menossa trampoliinivoimistelu, pikaluistelu ja laskettelu. Eli kolme harrastusta, mutta kaikki on ainoastaan yksi. Tai korkeintaan jotain ei voi olla 2 kertaa viikossa. Eli meillä jää vielä tosi monta päivää, milloin ei ole mitään harrastuksia. Et se on ollut mun mielestä aika hyvä rytmi. No kolmas asia oikeastaan liittyy myös harrastuksiin, mutta moneen muuhunkin juttuun. Ja se on semmoinen niinku kehuminen ja rohkaiseminen. Ja oikeastaan tällä mä nyt tarkoitan sitä, että mun mielestä ei pitäisi niinkään kehua sitä, jos lapsi on vaikka onnistunut tosi hyvin jossain niinku harrastuksesta tai matsista, jossa ei tehnyt vaikka maaleja tosi paljon ja kehu siitä vautsi, että sä teet noin monta maaleja, että vähän sä oot hyvä. Koska se ongelma on siinä, että silloin lapsella voi jäädä semmoinen mielikuva, että hei, että sä kehut mua ja niin sanotusti mä kelpaan vaan silloin, kun mä oon onnistunut ja tehnyt maaleja ja sun muuta. Vaan mä tykkään siitä, että me kehuttais enemmän siitä, että hei, että sä yritit tosi paljon. Että sä annoit kaikkes ja sä annoit parhaas. Ja varsinkin silloin, että jos epäonnistuu, että sä tavallaan niin kuin nousit sieltä maasta ja koitit uudestaan. Ja tämän takia mun mielestä nimenomaan, että sä kehut sitä yrittämistä ja rohkeutta ja sitä, että sä uskallat lähteä niin haasteisiin, se on paljon tärkeämpää kuin, että sä kehut sitä onnistumista. Eli kolmas asia on, että kehu ja rohkaise, mutta kehu nimenomaan yrittämistä ja kaikkesi niin kuin liko laittamista eikä niinkään sitä onnistumista. No tässä oli hei mun kolme vinkkiä tänään lasten kanssa olemiseen, elämiseen ja kasvattamiseen. Ja hei, huomenna mä puhuisin vähän avioliitosta.